Hyvää pitkäperjantaita kaikille valmentajille ja jalkapalloihmisille. Ollaan Gert Remmelin kanssa tekemässä kolmatta osaa, vaikka pääsiäinen on käynnissä, niin jalkapallopuhe elää ja voi hyvin edelleen. Meillä on tässä viimeisessä Gertin kanssa tehtävässä osassa niin kaksi osiota. Käydään ensin läpi kolme kysymystä, jotka meille on tullut noihin aikaisempiin osiin liittyen, ja niihin sitten Gert on kaivannut neljä erilaista klippiä, joiden avulla käydään kiinni näihin kysymyksiin. Ja sitten tämän toisen osan teemana on jalkapalloyhteiskunta, valmennuskulttuuri ja myös median rooli siinä. Tervetuloa Gert tähän viimeiseen kolmanteen osaan. Kiitos, ja ennen kuin jatkat Erkko, mä haluan sanoa heti, että erittäin hienot reagoinnit on ihmiset tullut kysymykset, ja sitten vielä erikseen kysymyksen privaattina täsmäkamaa. Nuoret ihmiset on paljon asioita miettinyt ja on tullut hyvä fiilis, että on päässyt niin kuin oikeasti pommittamaan konkreettia, eikä sitä, että milloin jaetaan kenellekään mitä vuoroja ja pitäisikö jo nuori jalkapallo harrastaa monta lajia, mutta asia. Että tässä viimekin, oliko se eilen aamulla vielä, piti herätä ihan niin kuin paljon aikaisemmin sitä varten, että kuuntelisin yhden tamperelaisen valmentajan luentoa neuropsykologiasta, mikä oli erittäin antoisa, että mä oon itse oppinut tässä jopa enemmän kuin ehkä olen pystynyt antamaan, joten, mutta kyllä se jäi nyt kolmanneksi, koska mulla on omakin elämä tässä ja sitäkin pitää elää. Ymmärrän, kyllä. No mennään asiaan. Ensimmäinen kysymys tuli Joni Kyyhkyseltä. Kysymys on, että millä alueilla on kannattavampaa käyttää etsintästrategiaa ja millä alueilla toimintastrategiaa? Nämä on ne aiheet, mistä puhuttiin toisessa osassa. Joo, siihen valitettavasti en pysty vastaamaan ihan suoraan liian konkreettisesti, koska se on kiinni joukkueesta, joukkueen niin sanotusti pelimallista, jos tämmöinen on. Se on itse asiassa kiinni aika paljon myös pelijärjestelmästä, koska toimintastrategia vaatii tietynlaisia välimatkoja, että se onnistumisprosentti olisi isompi. Se liittyy myös, se on alisteinen myös kontekstille, paljon peliaika jäljellä, ollaanko johdossa tai tappioasemassa, niin edelleen. Joten Joni Kyyhkyselle voi sanoa, että jos haluaa enemmän konkreettia, sitten ehdottomasti olkoon yhteydessä privaatisti ja keskustelu jatkuu. Sitten toinen kysymys tuli Harri Aholalta, ja oikeastaan Harri Aholalta tuli kaksi kysymystä. Tämä ensimmäinen kysymys on, että miten Gert teidän seurassa toiminta rahoitetaan? Joo, tähän tietysti mä en ole seuran kirjanpitäjä onneksi eikä sponsori vastaava. Ja mulla on tieto, että siitä todella pinnalliset, että ainoa suurin piirtein, mitä mä tiedän, on se, että tuleeko palkkapäivänä palkkatilille tai ei. Mutta mä suosittelisin tässä tapauksessa itse asiassa mennä Harrilla lukemaan sun kirjoittamaan, nimenomaan Erkko, sun kirjoittamaan tekstiä, kun oli täällä vierailulla. Siinä on aika seikkaperäisesti tuotu asia esiin ja aika täsmällisesti. Mutta lyhyesti, mitä mä voin sanoa, mä voisin kuvitella, että Harri jää kiinnostaa enemmän akatemiaa. Mulla on tämmöinen, koska hän vissi puhui, joo, näin oli. Harrille mä sanoisin vaan sen, että mä mennään kuitenkin ylhäältä alas. Edustusjoukkuessa noin, mitä mä sanoisin, 80% pelaajaa saavat korvauksen per kuukausi. Paras korvaus on noin, mä en sano numeroita, mutta mä sanon tämmöinen veikkausliiga alempi keskitasopalkka ehkä, keskitason palkka. Ja sitten siitä putotan alaspäin, mitä nuorempi sitä vähemmän tietysti saa ja keskimäärin. Sitten reservijoukkuessa pelaajille on kaikki ilmainen, mutta myös ei saa rahaa. Ei saa palkka niin sanotusti. Siitä alaspäin jo B-junnusta mennään sitten. Vuosimaksu on suurin piirtein sama, mitä Suomessa on isommassa seuroissa ehkä kuukausimaksu suurin piirtein. Mä voin tässä nyt heittää lonkalta 40-50 euroa johonkin väärän suuntaan, mutta ihmiset saavat suurin piirtein siitä aimo. Sen lisäksi pelaajat, jotka käyttävät bussipalvelua, joka tuo sitten pelaajat aina treeneihin ja vie kotiin, se maksaa jotain parikypää per kuukausi.
Ja siinä se käytännössä on niin kuin pelaajan omakustannukset tai vanhempien kustannukset. Muut rahat tulevat pelaajamyynneistä. Giorgio on kova kasvattajaseura. Siitä on tullut nyt 32-33 pelaajaa 6 vuodessa, jotka on myyty. Harvoin niitä nykyään enää myytään könttisummana. Että sitten siinä tulee tämmöisiä, niin kuin nykyään ne hommat toimivat, että jos on täytetty tämä ehto, sitten tulee seuraava, ja jos tämä ehto, että se niin kuin tähtää aika paljon tulevaisuuteen. Mutta yli 30 pelaajaa 6 vuoden aikana on mennyt, alkaen Portugalista, Ranskasta ja tietysti Italian sisäisillä markkinoilla. Ja sponsorit, jos en maininnut sitä ennen jo. Joten niiden kolmella kivijalalla tätä seuran tämmöinen rahoitus pyörii. Ja kaikki akatemian puolella on täyspäiväisiä valmentajia käytännössä ihan 100% niin sanotusti päätoimisia 0. Että jokainen tekee vielä jotain, mutta palkkiot liikkuvat siihen niissä rumeroissa, että yksikään Vantaan jalkapalloseuran valmentaja meidän seurassa ei valmentaisi, koska se palkka ei riitä mihinkään. Ja mitä mä sanoisin vielä siitä, että tulisi jotenkin paremmin esiin. No periaatteessa tässä se on. Päätoimiset valmentajat on edustusjoukkuessa ja reservijoukkuessa, eli me. Ja edustusjoukkueen staffi määrittelee myös kaikki tämmöiset mitä mä sanoisin, seuralle olennaiset prinsiipit, miten joukkue pitää pelata. Nyt en puhu mistä pelijärjestelmästä tai pallonhallinnasta, puhutaan tietystä prinsiipistä, mistä Giorgione pelaaja pitää olla tunnettu ilman, että joku näkisi logoa rinnassa. Ja sitä me valvomme, edusjoukkue staffi sen määritelle, sitten sen vie käytäntöön ja valvoo henkilö, joka on niin sanotusti tekninen valvoja akatemiassa ja on samalla myös Italian U21 maajoukkueen pääanalyytikko. Ja sitten vastaavasti me edusjoukkue staffi käymme katsomassa myös sunnuntaisiin junnu pelejä ja sen pohjalta me sitten annetaan palautetta junnu valmentajille. Ja minä itse käyn kerran viikossa perjantaisin ennen edustusjoukkojen harjoitusta vielä vetämässä spesifistä harjoittelua joka perjantai kello 3 myös akatemiassa. Joten Harrille mä toivon, että tämä vastaus jotenkin riitti. No sitten päästään kohta klippien kautta seuraaviin kysymyksiin. Tämä tuli myös Harri Aholalta mielenkiintoista pohdintaa. Eli tässä keskusteltiin nyt tästä toimintaympäristöstä ja sitten valmennuksen merkityksestä osana toimintaympäristöä. Ja todettiin näin, että en ole ammattilainen, mutta tuollaisia pelitilanneblokkeja, mistä siis puhuttiin tuossa toisessa osassa ja näytettiin videoklippejä, niin tuollaisia pelitilanneblokkeja 1-2 tilanteessa on kyllä opetettu. Niin tehdään niin, että mennään nyt näihin klippeihin kiinni. Haluatko aluksi kertoa, että mistä näissä klipeissä on kyse ja mikä on näiden klippien tausta, niin näytetään sitten nämä videot. Joo, mä sanon sen ensiksi vielä, että Harri voi olla oikeassa. Mä henkilökohtaisesti en ole Suomessa nähnyt, kun niiden vuosien aikana, kun työskennin Suomessa, kuka se olisi opettanut mitä vastaavia asioita, mutta voin, totta kai Harri on varmasti, ei Harri niitä keksi päästä. Mutta sitten mä sanon jälle vastaavasti, että niitä ei ole opetettu riittävän hyvin, koska harva veikkausliigapelaaja, suomalainen veikkausliigapelaaja hallitsee esimerkiksi niin sanottu blokin tekemisen. Samalla hetkellä mä haluan sanoa heti, että sana blokki sinänsä on jo väärä, koska se ei ole tämmöinen koripallomainen skriini. Tässä nyt tullaan siihen, mistä me puhuttiin tässä edellisessä jaksossa, että me valmentamme pelaajia huomisen jalkapallon, niin kuin junnussa varsinkin. Ja kun me otetaan niin kuin pelianalyysit tai tutkimukset, mihin peli on menossa, minkälainen liikemalli pitää olla, että enää nykyjalkapallossa pärjää, minkälaisia intensiteettejä se pitää olla, sitten mä sanon saman henkenvedon, että blokki kuin tämmöinen, me pitäisi unohtaa. Blokki voi tehdä ehkä jossain erikoistilanteen tai tämmöisen kuviomalleissa, että peruspohja kaikilla tämmöisellä niin sanotusti voittavilla peliteolla on pohjana spesifinen liike, yksinkertaisesti spesifinen liike. Ja itse asiassa
on liiankin helppo hakea klippejä jostain Guardiolalta tai Bielsalta, joten mä menin kaivamaan tässä tällä aamulla vanhoja videotiedostoja, ja että ihmisillä olisi niin kuin enemmän touchia siihen, koska että se olisi niin kuin lähellä meitä, että se on niin kuin realismi, eikä mikään tämmöistä huipputoiminta. Ja tässähän moni jalkapallon ystävä varmasti tunnistaa, eli Tapiolan urheilupuisto, siellä on pelaajana Ilari Äijällä, ja onko sitten valmentajat Remmel ja Lehkosuo? Joo, nimenomaan Ilari Äijällä tässä. Nyt tullaan tähän Harri-blokki-juttuun, mikä siis ei pitäisi olla blokki, eli pitäisi olla liikemallin ylläpito. Ja siinä on just se, että perusajatus on, että kun on kaksi objektia keskenään, niin sanotusti tämmöisessä niin kuin konfliktitilanteessa, sitten aina, tai ei aina, mutta melkein aina, liikkuva objekti vie voiton seisovasta objektista. Ja siinä mielessä meidän pitäisi tämmöistä liikemallin ylläpitoa spesifistä jokaisessa pelien eri vaiheessa. Ensiksi, mitä me tehdään tässä Äijälällä on, että me nostamme hänen tietoisuutta, mikä voi alussa jonkun verran hidastaa ehkä oppimista. Ehkä siinä tulee vähän tämmöinen kognitiivinen dissonanssi mukaan, mutta jossain vaiheessa, kun se saa niin kuin muurattu ja sitä on järjestelmällisesti harjoiteltu ja priorisoitusti ja oikealla tavalla ja oikealla intensiteetillä, sitten sen pelaajan tämmöinen kapasiteetti sitä asiaa suorittaa nousee. Ja mä haluan vielä sanoa sen, että tämä on myös niistä yksi esimerkistä näkymättömästä voittavasta peliteosta, minkä päävaatimus on, että ammattivalmentaja pitää tämmöisen ponkata koko ajan. Ja niin, mennään tästä liikkeelle vaan, ja seuratka vaan, mä pyytän Äijällä liikettä. No niin, stop, se oli siinä. Eli perusidea oli se, että liikkuva objekti voitti, kontrolloi tilaa ja aika seisovaa objektia vastaan. Eli mitä me tässä Äijälältä haimme oli se, että hän ei pysähtyisi. Ei missä nimessä pysähtyisi. Miten me nähdään täällä, miten se käännä kroppa, miten se askelfrekvenssi on optimaalinen koko ajan, on täydellistä. Fiksu ihminen oppii nopeasti. Niin, ja siinä me nähdään se, miten kontrolloidaan tila ja aika. Pysähtyys sinänsä, ja ei voi tietysti jalkapallopelaajan jalkapallopelissä pelikäyttäytymistä poistaa kokonaan, mutta meidän pitää päästä siihen, että voit Erkko laittaa kiinni, että me pitää päästä siihen, että me vähennämme pysähtyksien määrä, koska myös pysähtyksien ongelma on myös se, että äkki pysähtys vie enemmän anatomista energiaa kuin yksikään muu liikesarja. Joten ihan niin kuin tämmöisessä niin kuin ekonomisessa toiminnassa pysähtyksien määrä pitäisi saada vähennettyä. Jos me saamme sen vähennettyä jo 20% yleisestä, sitten me ollaan myös jo tosi paljon voiton puolella pelaajan kehittämisessä. No sitten kolmas kysymys tuli Rasmus Junilalta. Puhuttiin sillä viime jaksossa erikoisominaisuudesta ja pelitaidosta, ja Rasmuksen kysymys kuuluu Gertille näin. Miten valitset valmentajana erikoisominaisuuspelaajan heittomerkeissä ja teknis-fyysisesti keskiverron, mutta korkean peliälyn omaavan pelaajan heittomerkeissä välillä, ja onko molemmilla paikkansa? Joo, toi on hyvä kysymys. Ensiksi mitä mä henkilökohtaisesti valitsin, ja mä luulen, että moni muukin ammattivalmentaja tekee, on, että hän valitsee luottamuksen. Ja luottamuksen, eli sä valitset pelaajan, kenen voi luottaa. Ja luottamuksen tietysti kaikki siihen tämmöiset, että ihminen on stabiili ja ei ole liian tämmöinen ailahteleva ja kaikki tämmöisessä asiassa, ja niin kuin kestää arkea, tylsä arkea, kaikki noissa asioissa. Pelikäyttäytymisessä luottamus ansaitaan korkealaatuisella peruspelaamisella. Eli toisen sanoen, että sillä pelaajalla on paljon pelitekoja tietyllä laatulla, ja tämä pelaaja yksinkertaisesti valitaan. Mä haluan sanoa vielä tässä just erikoisominaisuus ja pelikäsitys. Sana pelikäsitys on just toi, että mä pyytän aina, kun jossain Suomessa TV-asiantuntija puhuu, että maalin teko tai pelikäsitys on äitinmaito joku juttu. Mä en tiedä, siinä on joku, koko se äitinmaito käsite, ja siinä on jotain niin kuin tämmöistä perversiota, ja ongelmallista, että me sillä tavalla tietyllä tavalla aliarvioimme
ylipäänsä niin kuin koko kehityskuluun itseään, evoluution niin kuin itseään ja tämmöisen niin kuin ammatin oppimisen ja ammatin laatun kehittämisen itseään. Että pelikäsitys, totta kai siinä on jollakin joku spatiaaliset ominaisuudet vähän laajemmat kuin toisella ja niin edelleen, että näkee kauemmas ja näkee lähemmäksi ja jotain tämmöisiä asioita, mutta perustoiminnan, peruspelaamisen laatun pystyy kehittämään, en mä sano, että yksinkertaisella menetelmillä, mutta priorisoitulla menetelmillä ihan selvästi. Ja että esimerkiksi jos mä mietin Rasmus Syller, joka muistuttanut, että ne videot on 10 vuotta vanhoja, tai jopa 11, 10 vuotta joo. Että esimerkiksi vaikka Rasmus Sylleri, ketä pidetään todella niin kuin peliälykkäänä pelaajalla, pelaajana, joka on aina, niin kuin, ei aina, mutta enemmän kuin muut jossain kakkospallossa, ja että hän on aina valinnut oikean paikan. Joo, siinä on tietysti positiovalinnan elementtejä, mutta ennen kaikkea me tullaan jälleen seisovaan ja liikkuvan objektin tähän dilemman. Että jopa pelaaja, jos, kun tekee liikkeen ja tekee niin sanotusti vaikka merkeissä väärän suuntaan, sitten todennäköisyys, että hän saavuttaa päämäärän ensimmäiseksi kuin seisova objekti, on isompi tietysti. Ja jos me täällä katsotaan nyt muutama sekunti, mitä Rasmus Syller nappaa niin sanotusti kakkospallo. Rasmus Syller on nyt tässä tulossa, lähestyn nyt pallo, seuratkaa koko ajan liikemaali ylläpito, liikemaali ylläpito, liikemaali ylläpito, liikemaali ylläpito, liikemaali ylläpito, ja seisoo pelaaja vasta, se oli siinä. Ja tämä on niin, niin sanotusti Rasmus Syllerin pelikäsitys. Se, mä en tiedä, onko se pelikäsitys tai onko se, miten me voimme sitä kutsua. Seuratan vielä hänen niin pysähtyä, liikke, mikä ei pysähty, katsokaa. Frekvenssi, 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 lantio, lantio, kädet, mukana, pallo meillä, piste. Toi on siis, jos tämä on pelikäsitys, että hän voi enemmän niin mitä mä sanon, niin kuin avoimia palloja. No, kutsun sitä pelikäsityksestä, mä kutsun sitä kyllä, tai me voimme kutsua sitä äidin maitosta saatuksi pelikäsityksestä, mä kutsun sitä liikemalli hyödyntämiseksi voittavana pelitekona. Toinen täsmällä sama esimerkki. Vuonna 2010 Tuarte Tammilehto tuli meillä Suomen kakkosdivarista, tai oliko silloin ykkönen, se pelasi HIK:n reservijoukkueessa silloin. Mä en muista, kummassa ne olivat. Ja jos mietitään rauhassa sitten, Tammilehto se, mitä luoja on, tai äitimaito on hänelle antanut fyysisesti, siinä ei ole. Siinä on ollut kyllä äiti maito ollut sinä päivänä suhteellisen köyhä, että siinä ei ole fyysisesti paljon annettu. Myös Tuarten kohdalla puhutaan paljon pelikäsityksestä, jälleen olen tässä niin kuin tämmöistä semi-eri mieltä. Siinä on, tässä on pelaaja, on vieläkin todennäköisesti, en ole nyt nähnyt pari vuotta, mutta ainakin oli pelaaja, joka omaksui uusia asioita erittäin nopeasti. Ensiksi oli halu olla parempi, ja toiseksi on tämmöinen tietynlainen kognitiivinen mekanismi, missä hän pystyy priorisoimaan asioita paremmin kuin muut. Että hänellä niin kuin informaation määrä ei ole yksi mössö, mitä häneltä vaaditaan. Hän pystyy siitä nappamaan niin kuin olennaiset asiat. Ja katsotaan tästä, hän on nyt siinä keskiviivalla just nyt mustana, seurataan kohti pallo, kohti pallo, kohti liikemaali ylläpitä, ja nyt! Stop. Jos sä saat vielä, Erkko, tästä muutama sekunnin takaisin sen jälkeen, kun Simpanen syötti pallon pois. Katsokaa pahin tilanne, mikä tässä... Stop. Ota vielä takaisin jossain. Vaikka meillä kestäisi täällä nyt 2 tuntia, mutta meidän pitää saada hommat selväksi. Nyt mä oon tarkkana, sanon vaan. Joo. Stop. Nyt nähdään. Tää on täydellinen. Hyvä, Erkko. Antoi painetta liikkemaalin ylläpitoa. Hänellä on myös tämmöistä luonnollista... kilpailukykyisyyttä, on tämmöinen ihminen, joka tykkää kilpailla terveellä tavalla. Ensiksi se teki jo voittavan peliteon siksi, että se seurasi, mitä siinä oli, 15-20 metriä kuljettava pelaaja, antoi koko ajan kädellä, lantiolla, kaikilla antoi koko ajan painetta. Pelaaja syötti pallon alas, ja nyt huomio, keskimäärin tämmöisessä tilanteessa melkein jokainen pelaaja jää hetkeksi tonta, jää niin sanotusti peittämään jotain. Tai vaan niin kuin alkaa hakea palautusta, koska se ei ole helppoa fyysisesti tämä toiminta, mitä hän äsken teki, se seuraaminen. Mutta mitä hän tekee? Hän pitää tässä heti liikemallin, jatka liikemallin yllä,
heti peruttaa, niin kuin italiaksi me sanotaan, verso tai skappaa kohti tai takaisin, ikinä jää niin kuin metastraata, eli keskellä tietä tavallaan. Hän vetää heti takaisin se 15 metri ja jälleen kerran voittaa aika ja voittaa tila. Että jos otat, jatkat tästä. Stop. Ja tässä pallo toimitetaan toisella alueella. Se alue käytännössä Duarte tässä liikekuvaan, liikemaali ylläpiton kautta, eli sulussa peliäly kontrolloi 1-3 tilannetta täysin suvereenista. Jos me pystymme, jos se ei ole liian vaikea, päästetäänkö vielä se sama video katsomaan tästä alusta, että tulisi niin kuin se kokonaisuus. Tämä lähti vähän aikaisemmin, mutta annetaan pyöriä. Kohta tulee. Eli tuossa keskikentällä Duarte Tammilehto. Joo, ja nyt tästä se käynnistyy. Katsokaa. Intensiivinen liikemaali ylläpito ja näin, piste. Ja pallo pitää, Roope Heilalla on pakotettu toimittamaan pallo toisella alueella. Toi oli hyvä esimerkki siitä. Laitetaanko toinen Tammilehdon klippi vielä? Laitan vielä yksi, joo. Nyt sama, Tammilehto just purtas kohti, jatka, ja sama malli, pum, jälleen sama tilanne. 1-2, voi laskea jopa 3 pelaa, ehkä jopa 4, koska on myös vielä lähellä edellistä syöttäjää. Joten siinä toi on korkealaatuinen kansainvälisen tason, tässä elementissä kansainvälisen tason tämmöinen peruspelaamisen määrä plus laatu, koska tässä Tammilehto teki todella monta aktiota, ja todella korkealla laatulla. Ja tämä on voittavat peliteot kautta korkealaatuinen peruspelaaminen. Ja jos ihmisellä on siitä vielä lisää kysymyksiä tai ajatuksia, että miten sitä voi treenata, miten sitä pitää treenata, pitääkö ylipäänsä sitä treenata, koska varmasti tämmöisiäkin mielipiteitä asiasta on, sitten mulle vaan privana viestiä, mutta please, ei tällä viikolla, koska tällä viikolla mä haluan vähän vapautua Tyrani Erkon tämmöistä piinauskursseista. Kiitos Gert. Toivotaan, että nyt kysyjät saivat vastauksen mieltä askarruttaviin asioihin. Mennään sitten tähän varsinaiseen aiheeseen. Tämä on ehkä ainakin itselleni tärkein näistä meidän kolmesta. Eli mennään pian puhumaan valmennuskulttuurista. Mutta ennen sitä ehkä, kun mennään sinne valmennuskulttuurin tasolle, niin voidaan lähteä liikkeelle tästä jalkapalloyhteiskuntakäsitteestä, jota käytetään Suomessakin paljon eri yhteyksissä. Nyt Huuhkajat selvitti tiensä EM-kisoihin. Voidaan sanoa, että Suomessa jonkunlainen jalkapallobuumi ollut käsillä. Niin mitä tämä buumi herättää? Mitä ajatuksia se herättää sinussa? Joo, se herättää ajatuksia, mutta ennen se herättää myös tämmöisiä tunteita. Lähinnä tulee tämmöinen, miten sanotaan suomeksi, kun tulee kana iho, tai miten se sanotaan. Koska se buumi on tämmöinen just sitä, mitä tietyllä tavalla tämmöinen vahva palloilyympäristö ei tarvitse. Koska buumi on aina jollain tavalla rakennettu keinotekoisesti. Se on just tämmöistä, että kun jotenkin yllättäen Turun palloseuran jääkiekkojoukkue pääsee SM-liiga-finaaliin, sitten buumi tarkoittaa sitä, että siellä jaetaan ilmaisia lippuja, annetaan joku rakennusfirman lippis päähän, ja sitten haastatellaan Yle Urheiluruutussa, että nyt on buumi päällä. Että mä en tiedä, onko Lietuva koripallossa ollut se buumi, se on kestänyt 50 vuotta varmasti. Eli no, se on hyvä muistaa, mitä itselle oli hyvä, kun mainitsit tämän niin kuin aikajänteen, koska buumithan on hyvin usein niitä, että ne tulevat ja ne menevät, ne ovat hetken. Niin, se on piikki, että buumi kuin tämmöinen, se ei kanna mihinkään. Se vaan tuo vähän näkyvyyttä, joku tekee sillä enemmän vähän fyffä, jollain tavalla näin se mekanismi toimii, mutta buumi on piikki, ja se ei ole kestävä, se ei ole kantava, koska urheilussa piikki ei ole niin kova valuutta. Sä oot Gert ollut yli 10 vuotta jalkapallomediassa myös, ensin Urheilulehdessä ja sen jälkeen Elmo-lehdessä.
meidänkin jalkapalloblogissa julkaistiin sun ensimmäinen urheilulehti kirjoitus aikanaan, joka ilmestyi 2009, niin miten kuvailet median roolia osana jalkapalloyhteiskuntaa, jos tätä termiä käytetään? Joo, jos tätä termiä käytetään todellakin, koska sitä huonompi termi on vaan jalkapalloperhe, mikä on siis tämmöinen, alkoi olla tämmöinen semifasistinen termi. Mutta voin ehkä jollain tavalla jäävi sanomaan, mutta samalla en ole, koska joo, olen mediassa mukana, mutta edes parhaassa tapauksessa muu ei voi millään tavalla kutsua toimittajaksi, koska mä oon nähnyt läheltä, mikä on oikea, miten oikea toimittaja työskentelevät, ja mun sen verran kuitenkin iso kunnioitus, joka eri osa-alueiden ammattilaiset, mä en kutsu itse millä nimellä toimittajaksi. Mutta anteeksi. Arvomaailman luomisessa media on erittäin tärkeä tekijä, ja tietoisuuteen ja tiedon lisäämisessä. Ja median tehtävä siinä mielessä olisi tietyllä tavalla myös, varsinkin vielä tämmöisessä yhteiskunnassa, missä ollaan tässä niin kuin tämmöisessä bilikossa, tämmöisessä välimaastossa, että ollaanko tai eikö, niin kuin Suomen jalkapallo tällä hetkellä vielä kuitenkin on. Ja siinä mielessä median rooli on erittäin tärkeä. Mä haluaisin kyllä jokaisen niin kuin toimittajan tämmöisellä sydämellä koputtaa, että ensiksi me pitää aina muistaa, jotka olemme urheilumediassa mukana, että mikä meitä kaikki yhdistää. Esimerkiksi niin kuin katsojat, maksavat katsojat tai kuluttajat, urheilijat ja media. Mitä meitä yhdistää? Meitä yhdistää se peli tai se laji, riippuu lajista. Meitä yhdistää tämä. Joten aina kaiken lähtökohta on peli. Siinä ympärillä sitten tietysti tulee tarinointia ja peli itse on jo tarina, jos sitä osaa niin kuin nähdä tai haluaa nähdä. Siinä sisällä ja ympärillä toimivat ihmiset, siellä on tarinoita, mutta urheilutoimittaminen ei saa mennä liikkeelle tarinasta. Se pitää mennä aina niin kuin suorituksesta, urheilusta, pelistä ja siitä. Se on ensimmäinen asia. Oletko tämän 10 vuoden aikana, kun olet kirjoittanut urheilulehteen Elmo, niin oletko huomannut minkälaista kehitystä tai jonkunlaista muutosta, mitä tulee vaikka jalkapallokirjoittamiseen? Pystytkö tunnistamaan jotain kehityskaaria? On varmasti on. Ja itse asiassa nyt millään tavalla sua tässä kehumaan tai jotain sen tyyppistä, mutta mä itse asiassa näen, että media on saanut sopivasti painetta just niin sanotusti amatöörimedialta. Koska monella tavalla amatöörimediassa nykyään tehdään asioita sen verran hyvällä tasolla, että se antaa myös painetta, siis niin kuin ammattimedialle sanotaan näin. Ja mun mielestä se on ainoa tämmöinen kehityksen tie, paine. Mutta sitten kuitenkin, joo, on menty eteenpäin ja paljonkin menty eteenpäin ja pyrkimystä on. Ja jopa Hesarin sivulla, kun puhutaan huuhkajapelistä, sitten puhutaan kontekstipelaamisesta ja backingusta, eli peli on niin kuin keskiössä kuitenkin, kaikki muu tulee sen ympärillä. Mutta sitten kuitenkin vielä tämmöinen arvo pitäisi ehdottomasti olla tämmöisen paremman ja vahvemman ympäristön luomisessa, on, mä sanoisin, laittaisin tämmöisen otsikon alle, kun kunnia sinne, mihin kunnia kuuluu. Että tämä on niin, niin yksinkertaisesti, että tässäkin iso media teki yhdestä entistä hyökkäjästä ison kansi juttu, missä oli kaikki hienot valokuvat ja laitettu paljon valoja ja systeemejä, sitä oli satsattu siihen, että nyt on maalinteko nyt Suomessa kasvaa potentiaalisesti moninkertaisen, laatu kasvaa moninkertaiseksi, koska meillä on nyt tämä ja tämä Nero opettamassa maalintekoa. Ongelma oli siinä se, että koko tämän kauden aikana kyseinen maalintekovalmentaja veitiin maalintekotreenin 2 kertaa, mutta luotiin kuva, että nyt tässä on supervalmentaja, joka opettaa maalinteko. Ja tätä media ei voi tehdä, että media ei voi valvoa vallan, tietyllä tavalla vallan niin kuin tämmöistä rakenteita. Hän pitäisi koko ajan niin kuin kyseenalaista niitä. Ja mä sanoisin vielä tähän tämmöisen Italian 50 vuotta ollut toimittaja ja kirjailija, ja oli jossain vaiheessa tämmöistä, kun Italialla oli erittäin vaikeat vuodet tämmöiset ääriterrorismien aikana. Tämmöinen vähän Italian tämmöinen omatunto henkilö, joka aina osasi avata niitä problemaattisia mekanismeja.
Ja hänen kuolematon lause italiaksi kuuluu, että un vero italiano è sempre anti-italiano. Se tarkoittaa sitä, että yksi oikea italialainen on aina anti-italialainen. Jos me otamme nyt sen saman ja laitamme jalkapallokontekstin, sitten se tarkoittaa sitä, että jollain tavalla henkilö, joka todella huoli ja rakasta jalkapallo, pitää olla aina lähtökohtaisesti autokriittinen jalkapalloympäristöä kohtaan. Ja toi asia myös niin kuin puuttuu. Esimerkiksi on tämmöinen niin kuin surkuhupa, se on se, miten Suomessa ehkä välillä urheilutoimittajat nauravat jollekin kreikkalaisille tai serbialaisille toimittajille, jotka taputtavat oman joukkueen suorituksen, Serbian johonkin maajoukkueen suoritukset, että se on niin, niin epäammattimaista, mitä se totta kai onkin. Samalla hetkellä jälleen suomalaiset toimittajat hassuttelevat ja hihittelevät ja niin kuin, vaikka maajoukkueen pelaajien kanssa, jotka pelaavat jossain Bundesliigassa. Ja siitä me tullaankin siihen seuraavaan, se hassuttelu. Se hassuttelu on yksi tämmöinen asia, ja se ei ole vain mediaongelma, se on myös mediaongelma, mutta se on myös ihan toimihenkilöitä probleema, on tämmöinen hassuttelu. Ja nyt miten se näkyy, tai miten se ilmenee sun mielestä? Se näkee tämmöiseltä, että siitä hassuttelusta on tehty tämmöinen niin kuin subkulttuuri, missä kaiken kautta niin kuin lähestytään asiaa hassuttelun kautta, tämmöisen niin kuin läpän kautta. Ja jos nyt joku ihminen saa tästä tämmöisen kuvan, että mä nukun kivilattialla täällä ja syön yhden perunan viikossa ja olen tämmöinen täysin elämästä vieraantunut askeetti. Se todellakin sitä ei ole. Kysymys on just se, että enemmän yhteiskunta muodostuu vahvemmaksi tai ympäristö muodostuu vahvemmaksi silloin, jos tai kun ihmiset ovat tosissa, mutta ei tosikoja. Nyt tällä hetkellä se on vähän niin kuin aikaa liian usein päinvastoin. Että ei olla niin oikein tosissa, mutta sitten kun tulee vähän tämmöinen kritiikinooli, sitten ollaan yhtäkkiä tosikoja ja tämmöisiä niin kuin loukkaantuneita tosikoja. Ja se kritiikki usein, mitä itse olen aistinut, niin jotenkin se kritiikki nähdään, että se on joko tämmöistä niin kuin, kateellisuutta tai tahallista kiusaamista tai että nyt jotenkin niin kuin toivoo pahaa. Että tämmöiseen törmää todella usein. Tunnistatko tämän? Täysin. Ja siinä voi kuvitella, että 10 vuotta olen mediassa ollut täällä ja olen sopivasti ulkopuolinen, että en ole hakemassa ikuista jotain U16 maajoukkojen valmentajan paikkaa. Sitten sä voi kuvitella niiden 10 vuosien aikana, minkälaista tämmöistä trollasta on tullut, mutta se kuuluu asiaan. Se kuuluu niin kuin ammattivalintaan, kun sä olet jalkapallo, jos sä olet ammattijalkapallovalmentaja ja sitten eurooppalainen ammattijalkapallovalmentaja, ja sitten sä tiedät, että yhdessä paikassa sä asut maksimissa 2 vuotta, tai kun sä oot lääkäri, tai anteeksi, vaikka kirurgi, sä kirjoitat siihen alle, että sä näet verta joka päivä. Ja sama asia niin kuin mediassa, kun sä sitä teet, sit sä otat rollauksen vastaan, tai et ota vastaan, poistat, ja teet oma hommia. No mennään sitten oikeastaan niin kuin tärkeimpään teemaan, eli tähän valmennuskulttuuriin. Kulttuurihan on käsitteenä tietysti tosi mielenkiintoinen. Voidaan nähdä, että se on jonkunlaista opittua ajattelutapaa, toimintatapaa. Ja ehkä semmoinen, mitä itse olen nyt miettinyt paljon, niin että miten valmennuskulttuuri ilmenee silloin, kun menee hyvin, ja entä valmennuskulttuuri silloin, kun ei mene niin hyvin. Jos nyt mietitään vaikka tätä koronaepidemiatilannetta, ja varmasti joka paikassa Euroopassa se tilanne, että valmentajalla nyt ei mene kovin hyvin, niin miten se tätä niin kuin teemaa lähestyisit, että millaisena valmentajien rintama näyttäytyy eri tilanteissa? Joo, se on kyllä nuoreksi jääksä tämmöinen hyvä, koska tämmöinen havainnointi vaatii jollain tavalla keskimäärin kuitenkin aika paljon elämän kokemusta. Ja sä olet nuoreksi ihmiseksi havainnut tosi hyvin tämmöisiä asioita mun mielestä. Ja tämä on tietyllä tavalla todella hyvä pointti. Se on vähän tämmöistä, että siis tämmöistä valmentajien, jos me lähestymme asiaa sitä kautta, että nyt kun tuli ongelma, valmentajat ei saa aina palkkaa ja lomautetaan ja totta kai on arjessa probleemeja niin kuin pärjäämisen. Sitten yhtäkkiä valmentajan solidaarisuus näytti todella vahvat Suomessa. Se mitä mä seuran lehdestä tai radiosta tai myös sosiaalista mediasta osittain. Solidaarisuus on vahva. Yksi nyrkki, me olemme sitä, me olemme tätä, me olemme tärkeitä, me olemme tälle maalle tärkeitä, koska me
pitämme huoli siitä tästä 3-4, hieno, näin se pitää olla. Samalla hetkellä, silloin kun kaikki on hyvin, palkat on ajoissa ja näin, sitten sä tiedät itse, että sä järjestät jonkun merkittävän koulutuksen ja sinne tulee ne 14 ihmistä, joka on aina. Eli tämmöistä, se solidaarisuus on silloin tietyllä tavalla tämmöistä niin kuin terapia liimaa silloin, kun on vaikea. Mutta se pitäisi yhtä vahvasti nähdä myös silloin, kun kaikki on ok, koska silloin se kehitys tapahtuu. Et siinä arjessa, se arjen solidaarisuus ja tämmöinen rintama pitäisi olla ehdottomasti paljon vahvempi. Et esimerkiksi mun Jukka Jalonen, ehkä Suomen kovin valmentaja tällä hetkellä tämmössä niinku, no joo, kovin ja kovin, mutta siis ihan sama, mitä me sitä mitattaa, mutta siis jääkiekko ammattivalmentaja, joka saa asioita aikaiseksi kansainvälisellä tasolla. Noita valmentajia laissa, kun laissa ei ole monta. Ja hän esimerkiksi, kun työskenteli Venäjällä, sitten se sanoi, että se kilpailu on tosi verinen tietysti siellä. Pelien aikana koko ajan, kun sä menet koko ajan minuutilta kohti potkuja, kaikki valmentajat kilpailevat samasta paikasta, niin edelleen, niin edelleen. Mutta samalla hän tunsi siellä valmentajien keskenäistä solidaarisuutta, tai tämmöistä yhteenkuuluvuuden tunnetta ja myös tukea, kun jollakin oli oikeasti vaikea, sai kenkä tai haukutti lehdessä paljon, että siellä oli sitä paljon enemmän, että valmentajat on oikeasti yksi ryhmä. Ja sitä asiaa halusi ehkä Suomessa nähdä vielä enemmän, että se olisi tämmöinen, että valmentajan ryhmä kuin tämmöinen rintama olisi hyvällä omaa tunnolla varustettu, joka vaati myös arvostusta omalle ammattikunnalle, mutta se vaatiminenkin pitää, arvostuksen vaatiminenkin pitää ansaita, että se ei voi niinku yksinkertaisesti tyhjällä päällä puhua, että sä käyt urheiluopistossa yhdellä ensiapukurssilla, että sitten se on päätoiminen ja sitten se riittää. Ei, se pitää niinku nähdä teossa, toiminnassa ja sitä kautta valmentajan tämmöinen kollektiivisuus ja solidaarisuus pitäisi olla paljon vahvempi ja solidaarisuudessa usein ymmärretään jollakin tavalla tämmöistä väärällä tavalla, ehkä tässä tapauksessa, jos mäkin olen antanut väärän ymmärtää, että me olemme sun kanssa jollain tavalla tässä yhtäkkiä solidaarisia, me emme ikinä niin kuin ärsytä toinen toista. Ei, tässä on kaksi asiaa. Arvostuksen tämmöiseksi pohjaideaksi pitäisi myös muodostaa meidän, sun ja mun, keskinäinen kilpailu, vahva kilpailu. Ja mitä enemmän se kilpailu vahvistuu ja tavallaan massoittuu, sitä enemmän putoaa pois yksinkertaisesti. Ihan perusidea, perusteoria. Valmentajia, jotka teevät vähemmän ja huonommalla laatulla. Mikä ikinä mittarit sitten tulevat jossain vaiheessa ehkä olemaan. Tämä on mielenkiintoinen. Mä oon itse kokenut sen, että milloin minä itse olen oppinut valmentajana eniten, on ollut sellaiset hetket, kun joku on haastanut mua, joku on jopa ehkä tietoisesti saattanut provosoida. Et mä muistan, kun siitä muutama vuosi aikaa eräs nuorempi valmentaja tuli katsomaan mun treenejä ja hän kiinnitti siellä huomiota ihan tötsien asentoon ja missä suunnassa kenttä oli, pituus- vai leveyssuunnassa ja mikä oli valmentajan pukeutuminen. Ja sit näillä hetkillä ei se palaute tietenkään niin kivalta tuntunut, mutta se opetti kaikista eniten. Niin tämä ehkä liittyy siihen, että onko se käsite kilpailu vai tämmöinen sparraaminen ja haastaminen, niin se merkitys siinä, että opittaa, niin se on ihan kriittinen ja keskeinen. Joo, ja se just, siinä on hyvä muistaa just se Indro Montanelli-sara, mitä se tarkoitti, mitä se niin oikeasti sillä tarkoitti, että mitä enemmän sä tietyllä tavalla rakastat sitä omaa ympäristöä, enemmän sä olet autokriittinen, se on pakko olla, plus tämmöinen niin kehityksen kannalta, ja myös solidaarisuuden ja arvostuksen kannalta, konflikti kuin tämmöinen on ihan keskeinen elementti, koska jos me mennään koko ajan tämmöisellä perheretoriikalla, missä me koko ajan toinen toista tietyllä tavalla suojelemme huonolta uutisilta, sitten se on oikeasti probleema niin kuin kaikilla tasolla, ei vaan kehityksen kannalta, joten mitä mä halusin täällä sanoa, että nuoret valmentajat, että ilman henkilökohtaisuuksia tappelkaa konfliktia, puhuka välillä jopa toinen toisen päälle, haastakaa, olkaa aggressiivisia, toiminta aggressiivisia. Joo, siinä tulee välillä huono mieli, totta kai tulee, pitääkin tulla, koska sitten se näyttää, että se on merkittävää, koska muuten
sillä ei ole mitään merkitystä. Ja silloin kun tätä tapahtuu usein, niin se tulee normaaliksi osaksi meidän arkea. Nyt moni saattaa yllättyä siitä tiukasta palautteesta, koska se on niin harvinaista. Joo. Se täytyisi jollain tavalla saada osaksi sitä päivittäistä toimintaa. Että siellä sitten sanotaan tiukasti, että vaaditaan vaikka perusteluja tai sanotaan, että hei, meidän mielestä tämän pitäisi mennä näin eikä noin. Ja se ei kukaan ei sitten loukkaannut sitä, niin silloin häntä tulisi osaksi sitä päivittäistä oppimista. Joo, itse asiassa palasin tähän, ehkä se oli Ari Ahola, joka mainitsi myös siinä palautessa meillä, että mun puheesta jää tämmöinen fiilis, että sillä ei ole mitään järkeä tässä yrittää, koska kaikki päätyy niin kuin ympäristöön. Niin se päätyy, niin se vaan päätyy, että mä sanon teille, rakka kuuntelijat ja katsojat, että mä ajan autoa täällä automaattisesti ilman tietoistumatta täysin eri tavalla kuin mä ajan sitä statissa, että koska ympäristö muokkaa mua, mä käytetyn, mä syön täällä eri tavalla, kaikki muokkautuu adoptoinnin kautta. Ja siinä mielessä ympäristö on kaiken A ja O. Tuossa on mahdollisuus siinä mielessä, että toi valmentajien armeija muokkaa uuden arvoympäristön, mihin voisi sitten kuulua, että kunnia sinne, mihin kunnia kuuluu ja niin edelleen, niin edelleen. Ja sitä kautta se ympäristö alkaisi tuottamaan tämmöistä arjen käytetymistä meissä kaikissa, valmentajissa, huoltajissa, vanhemmissa, seuroissa, pelaajissa, kaikessa, mikä sitten antaisi niin kuin enemmän tämmöistä tultaa alle tämmöiselle oikealle kehitykselle, ei tämmöiselle PowerPoint-kehitykselle. Mä voin PowerPointin maalata itselle tänne tämmöisen niin kuin blondin pitkän tukan, että me kaikki tietämme, että se ei ole totta. Että se niin kuin oikealle tämmöiselle arjen kehitykselle kilpailun ja tämmöisen terveen kilpailun ja solidaarisuuden kautta. No, ympäristösana on nyt toistunut monta kertaa, niin mä itse pidän tosi kriittisenä sitä, että me täällä Suomessa niin me pystyttäisiin jollain tavalla seuraamaan sitä, mitä muualla maailmassa tapahtuu. Me pystyttäisiin saamaan jonkunlaisia ehkä ärsykkeitä tai vaikutteita ulkomailta. Mutta miten sä itse ajattelet siitä niin kuin Suomi versus muut maat, oppien hakeminen, vaikutteiden hakeminen, mitä ajatuksia siitä herää? Joo, mitä enemmän tietysti maailma avautuu ja aukeaa, sitä enemmän sitä kompleksisemmiksi se koko on. Että se on nyt alkoi olemaan tämmöinen aika uskomaton kaos, että siinä pitäisi olla tämmöinen priorisointikyky, ymmärtää tietyn asian nostamista yhdestä ympäristöstä toiseen, sen toimivuutta, ei-toimivuutta, kaikki tämmöisiä asioita. Pitäisi olla myös itselleen rehellinen siinä mielessä, että mitä mä sanoisin, itselle rehellinen siinä mielessä, että oma adoptointikyky ja oma voimapanoksen määrä, mitä siitä pystyy antamaan. Esimerkiksi mä sanoisin tästä niin kuin vähän kärjistetyssä näin, että tuntien itsensä ja oma tietyt kyvyt ja heikkoudet ja vahvuudet, mun adoptointikyky ei enää olisi riittävän joustava valmentaa ammatiksen jalkapallon Suomessa, koska mä en enää sopeutuisi tähän homman. Alkan siitä, että esimerkiksi jos mä tulisin nuorten valmentajaksi, että mä en pysty olemaan ympäristössä, tai esimerkiksi seuraympäristössä, missä lasten vanhemmat näevät seuraan ja oman suhteen asiakassuhteena. Tämmöinen asia, mä en sopeutu enää tähän. Ja siinä mielessä tämmöinen, en sopeutuisi enää tähän. Ja siinä mielessä tämmöinen jollain tavalla pitäisi olla myös todella valikoiva kunta, jos tuo jostain jotain menetelmiä, olko se sitten niin tekniset, taktiset menetelmät ja metodit, olko ne seurakulttuurilliset asiat, että siihen pitäisi, se on niin kompleksinen teema, että sitä on edes jopa vaikea avata tässä. Mutta joo, tämmöiset ajat, mä toivon, että on ohi, missä suomalaiset valmentajat menevät espanjoliin harjoituksiin, katsovat yhden syötötrillin ja sanovat, että nyt voimme mennä bisselle, koska me vetämme ihan samanlaisia trillejä Kirkkonummella. Et mä toivon, että tämmöiset ajat on ohi. Mä en vastannut nyt ihan sun kysymykseen, mutta jotain tästä on pakko napata ulos, jos asia oikeasti kiinnostaa. No, ihan ehkä tämmöisinä niin viimeisimpinä kysymyksinä, niin oikeastaan kaikkeen toimintaan, mitä me jalkapallossa tehdään, niin liittyy myös tietynlainen niin
ylpeys tai itsekunnioitus siitä omasta toiminnasta, niin tämäkin on aihe, joka usein tuntuu, että on ymmärretty väärin, että esimerkiksi se, että seura tai valmentaja on ylpeä siitä, että seurasta tulee vaikka paljon nuorten maajoukkue pelaajia, että tämä nähtäisi jotenkin jonkunlaisena niin kuin vääränlaisena ylpeytenä tai tämä nähtäisi jonkunlaisena niin kuin kehuskeluna tai muuna, niin mitä tämä niin kuin valmentajan itsekunnioitus, niin mitä ajatuksia se herättää? No se, mitä sä äsken kuvailit, on täysin perversi kama tietysti, että jos valmentaja tavoitteellinen valmentaja valmentaa tavoitteellisessa seurassa ja siitä seurassa tulee pelaaja prosentuaalisesti enemmän kuin muista maajoukkueeseen ja ammattiseuroihin Euroopassa, muista, puhumme koko ajan tavoitteellisesta toiminnasta, että liikunta on sitten erikseen, että mä en näe mitään syytä, miksi ei pitäisi olla superylpeä, koska tuota te juttu on. Ja ylpeys ylipäänsä, tämmöinen valmentajan ylpeys on vielä tämmöistä, se on vielä tämmöistä infantiilista, tämmöistä buumiylpeyttä, jos me puhumme, se on tämmöistä jälleen ylös alas, niin kuin me ennen puhuttiin, että se on tämmöistä vaan hetkellistä, että se arki jossain vaiheessa toivottavasti Suomen valmentajan kunta on sillä tavalla oikeasti arjessa ylpeä siitä, että me olemme jalkapallovalmentajia. Ja että se tietyllä tavalla sillä on pakko voimistua, koska opettajuus, yksi asia, mikä meitä niin kuin erottaa eläimistä, on se, että me osaamme lukea, me osaamme kirjoittaa ja tämmöisiä perustaitoja, mitä eläimet eivät pysty. Ja siinä mielessä avainasemassa tässä on opettajat, että ehkä puhuttaisiin vähemmän olosuhteista ja ehkä puhuttaisiin vähemmän tästä, ehkä niin kuin paljon enemmän puhuttaisiin valmentajuudesta autokriittisesti ja ylpeästi. Ja autokriittisuus tuottaa ylpeyttä ja päinvastoin, se on ihan selvä. Joten siinä mielessä mä kutsun kyllä kaikkia valmentajia olemaan niin kuin oikeasti tosi ylpeitä, varsinkin vielä, mä haluaisin sanoa erikseen, lasten ja nuorten valmentajat. Koska jos siellä nyt Lahtea valmentaja jossain vaiheessa joku ja sitten valmentaja Mypässä joku pari vuotta jotain ja voittavat 33% peleistä. Ei sillä, joo, se on merkittävä, sillä seuraa yhteensä oli siinä pelipäivänä, mutta tämmöisen, niin kuin, tämmöisen elämänlaatun laajentajana ja tämmöisenä lisäjänä se ei ole välttämättä yhtään niin tärkeä tai arvokas kuin se on juniorivalmentaja, joka vetää hikihatussa 10-vuotiaille ja tekee parhaansa joka päivä. Mutta kyllä kutsusin kaikki, mä jopa pyytän tämmöistä pientä, mitä mä sanoisin, ei nyt mitään revolutioon, ei mitään nyt tämmöistä, että mennään johonkin barrikaadelle. Tietyllä tavalla voisi sitäkin kyllä tehdä, mutta niin kuin enemmän olemaan rinta rottingilla ja tämä on meidän homma, me olemme tässä niin kuin merkittäviä tekijöitä ja kuunnelkaa, mitä meillä on sanottava. Ja ehkä se, mitä itse toivoisi, on, että tämä näkyisi joka päivä, joka harjoituksessa. Että meillä on erilaisten valmentajayhdistysten tämmöisiä valmentajalla on väliä kampanjoita, jolloin ehkä 2 viikkoa vuodessa niin korostetaan sitä valmentajan merkitystä. Että tämän pitäisi olla ihan säännöllinen osa sitä arkea ja lähteä myös sitten ei ulkopuolelta, vaan myös sitten valmentajista itsestään. Ja tämä kolmas osa on oikeastaan ne aiheet, mistä ollaan keskusteltu, niin mä itse ainakin toivon, että valmentajat ymmärtää sen, että he tekevät tärkeää työtä, mutta myös sit se kriittisyys, jatkuva kehittyminen olisi koko ajan mukana siinä arjessa. Joo, koska hyvä valmentaja tekee hyvät pelaajat myös jossain käytävällä. Että kaikki tämmöiset niin kuin metakeskustelu, olosuhteet, sitä pahat huonot, tätä kolmatta, neljättä, ei. Valmentaja on se, joka määrittelee. Valmentaja määrittelee niin kuin tietyllä tavalla toiminnan arvot ja sillä tavalla toimitaan ja ylpeästi vaan eteenpäin kohti oma tarpeelle alistumista ja mennään eteenpäin kova nuori. Pitkä perjantai-ilta on jo pitkällä. Hienoa Gert, että löydettiin pääsiäispyhällekin ja yhteinen aika ja saatiin tämä kolmasosa tehtyä. Ainakin toistaiseksi niin jätetään tähän kolmeen osaan tämä. Ehkä katsotaan, jos tulevaisuudessa tehdään vielä lisää. Kiitos sun ajasta ja niin kuin olet sanonut, niin varmasti kiinnostuneet ja uteliaat valmentajat voi olla yhteydessä, mutta vasta ensi viikolla, eikö niin? Kyllä näin. Ja mä vielä haluan sanoa Erkko, että se ei kuulostu tämmöiseltä
sisäsiitoselta tämmöiseltä propagandalta, mutta sinä ja sun kollegat, jotka ehkä se on jopa henkilöitynyt vähän liiankin paljon suhun, kun susta on tullut tämmöinen vähän monitoimen tämmöinen Paavo Väyrynen, mutta että sun kollegat myös, jotka kaikki sun ympärillä on ja taustalla ja tuottavat paljon kamaa, että jatkakaa ja ylpeästi eteenpäin. Ja kiitos mahdollisuudesta koko mun sydämestä. Kiitos Gert, kiitos katsojat. Pääsiäisen jälkeen jatketaan uuden vieraan kanssa. Mennään enemmän sitten lastenvalmennuksen maailmaan. En paljasta vielä vierasta, annetaan sen yllätyksen odottaa. Kiitos Gert sulle, hyvää pääsiäistä ja ollaan yhteydessä. Tsempi. Moi moi.